Unidos. Insult Cassie. En moni mitä asiaan on isku. Mä pidän nyt tämän toisen tauon, eli Max ota tauon. Ja sen tauon aikana me jälleen kerran beatboxaan teille. Haluatteko teillä beatboxaan vähän? Joo! Joku ainakin halus olla oli mitti. Kiitos Ossa. Okei. Nyt kun ollaan tämmöisessä tapahtumassa, missä meillä on paljon hienoja autoja, muun muassa tää mahtava Subaru tässä vieressä. Meidän peruskehittää autosuusa Subaru. Mä oon kuullut tässä pitkin viikkoa, kun kaiken näköiset autot pitää ja hirveet meteliä täällä. Siis niinku hyvällä tavalla hirveet meteliä, eli kovaa meteliä. Mä koitan nyt haastaa näin kaikki autot tekemään mun suulla vähän näitä sammeleja kanssa. Ja mä menen tänne mun kuvittelisen auton, jos kuvittelette mun mukana tässä nyt auton.